se kuva? No niin, sä et näe tässä kuvassa. Ei vielä. Sä ei näyttänyt! Tervepä terve! Joo, seuraavana on joku tälle. Meidän ensimmäinen vlogi. Missä on? Ei mä pissäkään nyt! Hei! Älä hakkaa enää nyt! Tapakaa tää! Älä hyvä! Joku on Roope Pylkkänen! No niin on! Nyt sä äskeisesti. No, ei se hätää kun nimi tulee selvä, mutta älä väännä mun peukkua. Älä dissaa Misa. Minä en nyt näkee omat käsveni. No, minä näen sen paikoillaan. Siinä Valtteri Poikkimäki. Enkä näe! Etkö vaan? Minä haluan Ja siinä, mikä sun nimi onkaan? Sakki Lipsanen. Sakki Lipsanen. Siinä on Misa, mikä sun sukunimi on? Kusenräikkä. Joka hakkaa. Joka hakkaa se. Ja mä en oo pitkänen, mutta nyt Misa huissaan. Mä oon hakkaamatta mua. Tää video on kestänyt jo minuutin. Dissua Misa. Tästä ei nyt tuu kyllä kovin pitkä video, mutta Voi. ainakin vielä hauska. Kevätjuhla on ollut tänään ja pari autoa tuolla noin viihtorileikkii jotain siinä niin. Mutta mä ei heidät lähikuvat Sakke. Lähikuva. No, pääsit meillä hauskaa. Ei hodmaisua yritetään alkaa. Niin, no se on pikkupipoja. Joo. Se on, Iitari koittaa heittää mua kivelle. Ja heittää. Se on asfalttia. Niin. Joo. Sori. Sori Valtteri. No nyt se lentää se asfalttirökälle sieltä. No lenti yli. Ette heittele niillä! Mä muuten mainin teidät oikean nimen. Ette heitä! Mä haastan teidät oikeuteen tästä. Mä haastan sut Vihtari oikeuteen. No vähän häröilyä tässä samalla. Heitäks mä sua? Okei. Ei tässä ole mitään. Sinne se Miisa lähtee, hei vaan. Sinne se yksi lähtee. Toivottavasti se kuulitte meidän äänet ihan tarpeeksi hyvin ja Hei, minä sorron. sieltä se porukka tulee. Se ei sitä populaa kävele, mutta Ai raiskaako ääni teidän korvianne? niin raiskaako ääni teidän korvianne. Ja tää oli tällainen. Joo, tää oli tällainen ensimmäinen, no mikä 3,5 minuuttia kestävä video. Oh my god! Joo. Hei hei!